Mitä tässä niinku tapahtuu? Ei mitään, aloitaan kuvaa videoa. Mene vaan siihen, mukaan nopea vessassa. Okei, joo. Mene hetki. Hä? Mene hetki! Jees. Mikä hitto se kestää? Jaakko, mikä sul kestää? 4 tuntia! Oletko valmis? Ei nyt jaksa, voidaanko nyt kuvata tää video? Ei nyt jo. Kenen viidakossa? Kaikenlaisia hienimiekeni nopeasti pyydystämässä. Maista, se on hyvä. Tänään me teemme hedelmiä, joita minä olen metsästänyt. Arttu, tämä on kimlipallo. Se on sinulle kimlipallo. Siinä on sanottu varovasti. Sitten täältä meillä on kulho. Laitetaan se tähän. Sitten täällä lauta. Mä en ole itsekään ihan varma. Se meni tosi läheltä. Eikö siitä mua vaikea? Ennen kuin me nyt lähdetään tekemään, jos mä oikein ymmärrän, siis hedelmäsalaatti. Kyllä. Mikä sun nimi on? Mowgli. Olen Mowgli. Täällä meillä on tosissaan kulho. Ja lähdemme tämän hyvin rauhallisesti toteuttamaan tätä tehtävää. Itse otan ainakin auringon. Tämä on aurinko. Se on huno ja meloni. Näin. Varovasti. Ole varovainen. Mikä sinun nimesi on? Mä olen Arttu. Lindemani vai? Joo. Tiedän hänet. Mistä sä hänet tunnet? Tietoisuudestaan. Sinultahan tämä sujuu hienosti. Itse hän ei tee mitään. Odottelen. Mitä se on? Aikaani. Mikä toi? Hei, mihin sä meet? Odota. Hei, oikein. Odota. Miten me? Sehän on kuvallu. Aina ruusu. Niin, kelle? Mowgli tykkää Artusta. Ole hyvä. Tää on sairasta. Se on sinulle. Tää on kuollut, mutta onks tää joku symboli? Siellä aina. Ikuisesti, kuten minäkin. Minä en kuule koskaan. Mitä sä Mowgli niinku, mitä sä harrastat? Hippaa. Leijonien ja panttereiden kanssa. Kirkurottaa välillä käärmeiden kanssa. Ovatko veljet, minkä osaavat mennä ali ja yli ja sivu? Tunnetko se yhtä apinaa? Tunnen muutaman. Tää on meidän korttelilla. Valtakunnassa asuu 7. Mitä sinä itse harrastat? Miksi sinä olet täällä? No se... Tämä on autopaikka. Mä... Mulla on semmonen kaveri, semmonen Jaakko. Ja mä teen niinku semmosia... Kuka Jaakko? Parkkali. Miten hän liittyy tähän asiaan yhtään mitenkään? Se... Älä puu! Okei, sano vaan. Sano! Kuka Jaakko? Meidän piti kuvata Jaakon kanssa semmonen video. Ja sit siinä videossa piti niinku puhua tytöistä. Ja sit Jaakko niinku sanoi, että se käy vessassa ja sit sä vaan niinku... Sä vaan niinku tulit ja... Onko Jaakko vielä täällä? Mä kuulen, että sä saat... Arttu! Mowgli on ei näytä häntästä. Onks sulla häntä? On, mutta Jaakko ei saa tulla lähellekään tätä. Tuokin kapistus on jo liikaa. Se on se kamera. Minä tiedän, että se on kamera. Tietut Jaakosta! Mä voin tätä lähteä... Lene! Saat hetken. Okei. Jäät syömään kanssani. Okei. Jatka. Odota hetki. Ne tulivat! Mowglin tilaus Aasiasta. Pampuvene juuri tuli tänne ja toivat meille omenuita. Mä syötän nää sille pitun Jaakolle. Onko sinulla läheisiä? Ei oo, mä oon aika yksinäinen. Ei oo ketään semmoista perhettä tai kavereita. Miksi? Kulivatko hekin sukupuuttoon? Ei kuollut. Mutta he olivat samassa sodassa meidän kanssa. Meillä ei tosi länsiviidakkoa vastaan. Ei, kun mä asun Suomessa. Mowgli. Kyllä. Osaat sä lukea? Kaikkia kieliä maailmassa. Mikä on vaikea? Octopus! Tuota parhaiten. Sitä puhutaan meilläpä paljon. Näin se enemmän. Hidässä se on kasvanut ja kehittynyt. Nää maistuu vähän kutalta nää sun hedelmät. Mistä sä oot noustunut? No meiltä päin. Noin 1900-luvulla. Meillä syttyy vihannespuutos. Onks nää 100 vuotta vanhoja nää hedelmät? Mowgli alkaa itkemään. Mowgli alkaa itkemään. Et koske minuun. Kuka tuo on? Ägö. Onko tuossa Jaakko? Joo.
Ai akkuelma on iso. Musta tuo Dino ei ihan. Ota se. Ota se. Oletko sä ikinä ollut luonnonkatastrofissa? Olin, ja se oli kauhistuttavaa noin 30 vuotta sitten. Mikä, oliko se, mikä katastrofi? Taivaalta satoi hyytelyä. Se oli hyytelykissä juoni. Koko juttu. Jake moro! Linde moro! Kuka tuo on? Se on Jake lähestä. Kato sillä verkkarin. Poistu! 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 Jake moro! Moi! Jake moro! Moi! Et tule meidän ikkaan! Pois! Jake, mitä sä oikein teit? Tapoin tuon rääpäleen. Kuka tuo äijä oli? Mitäs tekee tää? Se pitää vaan vielä jossain vaiheessa pois. Kävi kimppu. Se näytti suu... Mä luulin, että se rytsää. Mitä sä nyt selität? Mä tulin kuvasta videoa, mistä sovittiin. Suori mua meni vähän aikaa vessassa. Mikä tää jutsu on nyt on? Niinku viidakossa. Ja, mitä tää on nää hedelmä? Se toi hedelmä sanoi, niin koris. Siis mikä tää juttu nyt on? Ja kun puhutaan niistä tytöistä, me puhuttiin siitä videosta. Puhutaan vaan. Tytöistä. Joo. Voidaanko... mennä vaikka teille tekee se. Voidaan. Mun kanavalla. Tehdään vaan. Mut siis, te ootte kuvannut tähän. Nyt tän. Mikä tää on äänen nimellä? Mowgli. Eli mä voin ottaa mun kanavalla mitään videoa, missä heiluu joku vitun Mowgli. Totta kai se voi. Se varmaan saat sit erityisen ihan hauska. Tehdään sun kanavalla se, missä puhutaan tytöistä. Joo. No, Linnan kanavalla video, missä puhutaan tytöistä ja tää video on nyt mun kanavalla ja tosi hämärä. Mä oon kun tiedä, minkä takia. Mulla on vähän semmonen olo, että... Mä olisin niinku... Mowgli, uskallatko mennä katsomaan Suomea?